Lopeta. Istu. Minä kyllä laskin, että minä kupsahdan 80-vuotiaana. Silloin säästöt olisi riittäneet. Mutta tässä minä vaan kässehdin vuodesta tois. Ajattele, jos minä elän 100-vuotiaaksi. Pär on muuten myös lääkäri. Korvanenäkurkku. Ja hyvin kiinnostunut taiteesta. Korvanenäkurkku. Mm-hmm. Ei ole minun tyyppiäni. No mikähän on sinun tyyppiäsi? Nuoret kauniit pojat, kapea sutjakka uuma, korkeat poskipäät. Jaha, ja nyt ollaan metsästämässä uutta huushollerskaa. Kappas vaan, tulitte ajatelleeksi minua miehistä seuraa. Vanhat yksi jääneet ukot, ne on niin pihalla. Osaatteko te pelata korttia? Ai mä? Niin esimerkiksi prinssiä. Voi olla. Me menetettiin äskettäin yksi pelaaja kuoli. Sitä tapahtuu meidän iässä. Otan osaa. Hän pelaakin vaan Maija, jos sitäkään. On korvanenäkurkku ja suuri vettä. Marianne! Sinäkö uskot, että voi haudan partaalla aloittaa uuden elämän? Aina voi. Älä toivo yhtään mitään.